Max Boom osakilpailuja. Lähdetään jakamaan näitä pikkupokaaleita tästä sitten luokittaa. Ensimmäisenä Max Boom 600 wattia, tulokkaat Laura Rintamäki 140 dp. Paperilappu ensin ja sitten vasta palatin. Joo, sitten sä tiedät. Minä menin pois. Ja Max Boom 600 wattia luokas toiselle sijalle Tomi Lehtimäki 133,5. Sitten 600 wattia sijalle 3, Sanna Kankaanpää 131 desibeliä. Sitten koska sillä oli huonoin tulos koko kisassa, niin se saa tässä pienen erikoispalkinnon. Pari pätkää johtoa, akkujen erotusreleen, että se oppisi laittaa toisen akun ja parempaa lukua. Ja... Ole hyvä. Sitten Max Boom 1500, Jarno Mattila 137,6. Sitten kakkosena Jaakko Valli 138,9. Ja kolmannelle sijalle Kivistö Antti 134,4. Noin saatiin Pemari pikkasen räpsyvaloja lisää. Sitten Max Boom Unli 8000 aloittelijat, Porola Sami 139 desibeliä. Sitten lähdettiin Pro-luokan tuloksia. Max Boom Pro 800, Team Racing J. Palojärvi 139,4. Sitten Max Boom Pro 1200, Team Racing Palojärvi 142,9. Toisella sijalla Sami Plattonen 141,4. Ja kolmannelle sijalle Leemalla Lari 140,5. Sitten Max Boom Pro 1500, ykkösenä DP Polo 143,2. Sullekin siitä vähän räpsyvaloja. Ja toisena Lehtonen Vesku 142 desibeliä. Kolmantena Aki Saari 140,3. Sitten Pro 2000, Tifi Korsa 144,1. Sitten Max Boom Pro 2500, Tommi Viitanen 143,9.
Nyt lähdetään vaan sepelin löytyy talkoisiin. Ja Max Boom Pro 3000, siellä 1, Team Apina 146,6. Hyvä Apina! Mä vien nää tänne. Hei kamera! Mulla onkin 430 vielä. Ja toisena Marko Laks 145,1. Sitten Max Boom Pro 7,5 kiloa, Team DP Racing Rasinaho 148,7. Ja mukana pieni sorkkarauta, että saa vaihdettua sen kansilevyn parempaa. Sitten Max Boom Pro Unli 8000, Huusko Pros Passo Kakissa 149 desibeli. Se ei päivittynyt siihen. Eikä päivittynyt. Ei saa, kyllä tää Sitten Max Boom Semi Unli 4 kiloa, ensimmäisellä sijalla 140,7 Janne Ojala. Sitten Max Boom Pro Semi Unli 4 kiloa, Team Pohjanmaa Aki 145,1. Kiitoksia kaikille osanottajille ja yritetään saada teille vaikka samaan kuvan, jotta muutama kuva, niin saadaan tonne muillekin näyttää, että ketä kaikkea täällä on ollut. Tuonne vain taakse rivihin, niin innokkaimmat räpsii sitten. Tuutko Meri jättää kuvia? Mäkin menen. Niin. Pyörikö? Kaikki seisoo valmiiksi. Hei, sitten iltakilpailusta pitäisi vielä. Ainakin 400 korttaa. Täytyy päivittää vaan tuohon Huuskojen tulos. Parin tunnin päästä vaikka me kerätään heittää auto. Tai jos sä heität tikkaa,